Moi, se on Ode ja Elppivid. täällä moi. Ja me tehtiin yhteinen kanava, jonka nimi on Ode ja Elppi, niin kuin varmaan huomasittekin. Elikkä tälle kanavalle tulee muun muassa vlogeja, tänne ei tulossa mitään hirveitä pelivideoita vai mitä. Ja me ollaan nyt Tampereella ja me varmaan Tehdään ehkä tänään futisvideo, koska tässä on harkat, mutta ehkä. sinne, se näyttää siltä, että niillä olisi nyt lämpät loppuvenyttelyt ja sitten me varmaan ainakin päästään tuolle yhdelle mallille, joka näyttää vapaalta. Ja niin ainakin niin tällä tulee aika aktiivisesti videoita. Ainakin nyt keskiviikkoa asti tulee melkein joka päivä, ainakin 2. Joo. Ja sitten me jatketaan myös meidän oman kanavan päivittelemistä omien. Ja meidän olisi tarkoitus kuvata tänään ehkä veden alla joku video. Niin, ehkä veden alla ja Ehkä ei. tuolla yhdellä laitteella. No GoPro. Ja anteeksi tuosta pikkujutusta. Ja Mä vähän pomputtelin paljon. niin se silleen lähti ja niin. Ja me varmaan mennään Syöttelee. Mutta me tehdään myös se futisvideo ehkä. ja syöttelee tai sitten me tehdään joku sketsi heti. Tai sitten me tehdään joku sketsi. Mutta tänne tulee kuitenkin tänään vielä 1 video ainakin. Tällä lisäksi vai mitä? Mutta tällä kertaa se olisi Ode ja Elppi. Tällä kertaa moikka moi! Moi! Sano Elppi moi!